Mikä ihmeen vihko tämä Joko tunnet kuninkaan? Kukahan tämä on tehnyt? Lasten missio. Mikä ihmeen lasten missio ja Joko tunnet kuninkaan? Hei! No hei! Mistä sä oot saanut tää vihkosen? Tämähän on lasten missio uusi tuote. Niin Juhlavuoden tuote. Mut kun mä mietin, että mikä ihmeen lasten missio? No, eikö sä niinku tiedä, että lasten missio on kansainvälinen lapsityöjärjestö, joka haluaa kertoa lapsille Jeesuksesta ja vie evankeliumin lapsille. Ai, semmonen. No ja kansainvälinen. No se on... Niinpä. Ja ajattele, että tätä vihkosta, tätä on painettu jo yli 40 eri kielelle. 40? Ja ainakin noin 10 miljoonaa kappaletta. Oho. Ja nyt me ollaan saatu tää Suomeen ihan suomenkielisenä. Joo. Vähän kuule siisti homma. Ja No, 100 000 kappaletta tilattu Suomeen. no, niin, aika paljon, mutta mikä tämä lehti sitten oikein on? No hei, tää on Meidät kuvat näyttäisi olevan. No, tää vihkonen, Joko tunnet kuninkaan, niin tämä on tarkoitettu lapsille, Joo. että lapset vois oppia tuntemaan Jeesuksen. Ja mäpä vähän kerron sulle, että mitä tässä vihkossa niin on. Tää alkaa siitä, kun enkeli ilmestyy Marjalle ja kertoo, että Maria synnyttää Jeesuksen. Okei? Ja sitten tää etenee, täällä on hienoja kuvia. On Tosi kauniita. upeita. On hyvä väri. Ja tässä Maria ja Joosef on lähdössä Betlehemiin esimerkiksi. Mutta tämä ei ole ainoastaan sitä, että tässä kerrotaan näitä Raamatun kertomuksia, vaan tässä on myös opetusta. No se on hyvä, että ei ole pelkkä kertomus. Niin. Tässäkin on hieno kuva siitä, miten enkelit tulee siellä taivaalla ja ne kertoo sitten paimenille, että Jeesus on syntynyt. Ja tässä on opetusta siitä. Tämä ilosanoma koskee kaikkia ihmisiä, myös sinua ja minua. Ja mitäs tässä lukee? No siinä on se kuningas. Niin. Eli niin se tarkoittaa Jeesusta tuo kuningas. Niin. Joo. Joko tunnet kuninkaan? Siis kuningas on Jeesus. Joo. Ja sitten kun me mennään eteenpäin, niin täällä kerrotaan mitä Jeesus ihmeitä, mitä hän teki. Hei, tässä on se halvaantunut mies. No niin justi. Joo. Ja kun Jeesus paransi sen halvaantuneen miehen, niin tässä lukee hienosti. Jeesus katsoi miestä ja sanoi, poikani, sinun syntisi annetaan anteeksi. Joo. Tämä on hyvä. Näitä, mitä Jeesus teki. Ja sitten myös se kaikkein tärkein, kun Jeesus meni sinne ristille. Tässä on Jeesuksen ristinkuolemasta. Eikö se ole muuten mahtava kuva? On tosi. Joo. Ja Jeesus huusi siellä, se on täytetty. Ja sitten on siitä opetusta, mutta se ei loppunut onneksi siihen. Vaan kerrotaan myös siitä, miten Jeesus nousi kuolleista. Ja tuossa lukee, että Jeesus elää. Hän on kuningas. Niin. Yes, on mahtava juttu. On. Joo. Ja sitten tämä päättyy oikeastaan siihen, miten Jeesus sitten nousee sinne taivaaseen ja sinne isänsä tykö. Takaisin. Niin, takaisin taivaaseen. Joo. Siihen päättyy tämä Raamatun kerronta, mutta tämä vihkonen ei pääty siihen, vaan tämä jatkuu. Ja tässä sitten lapsille annetaan ohjeita siitä, että miten jokainen lapsi voi oppia tuntemaan Jeesuksen ja lähteä seuraamaan Jeesusta. Hei, tuossa poika rukoilee. Niin. Ja sitten tässä kerrotaan, miten sä voit rukoilla. Jokainen lapsi voi rukoilla. Sitten tässä kehotetaan menemään mukaan seurakunnan toimintaan. Ja... Se on hyvä. Joo. Eli paikallisseurakuntiin. Kyllä. Joo, ja sinne, missä nyt lapsi on lähiseurakunta tai semmoinen, niin sinne sitten mennään. Ja tässä on Raamatun lukemisesta hienoja ohjeita. Ja tiedätkö, mikä tässä on vielä yksi hyvä juttu? No, musta ainakin tosi hyvä. No se, että tämä vihkosen niin tämmöinen, ei ainoastaan se, että sä luet tämän vihkosen kannesta kanteen, vaan täällä lopussa. Täällä on se vähän niin semmoinen mahtava. Nimittäin täällä on Raamattu kirjekurssiin voi osallistua. Aha, ja tuossa lukee, että postia juuri sinulle. Niin. Yes. No se on hyvä. Että ei se ole vain, että lapsi saa vain tämän vihkosen ja se on siinä. Jokainen lapsi voi tilata tämän vihkosen kautta, voi tilata itselleen sitten oman raamattukirjekurssin. Se on 10-osainen. Ja sitten kun lapsi lähettää sinne
tässä osoitekin täytyy lähettää joko sähköpostilla tuohon mailboxclub@lastenmissio.fi osoitteeseen, tai sitten voi laittaa tekstiviestin tai soittaa. Lastenmission numero 044 036 7888. Sieltä kautta sitten voi ilmoittautua sille raamattukirjakurssille. Ja se on 10-osainen. Joo, no se on kyllä hyvä. Siinä jo oppii tosi hienosti. No, mitä nämä maksaa? Tämä vihkonen ja tuo raamattukirjakurssi ja muu? No se on hieno juttu. Lapselle se ei maksa yhtään mitään tämä raamattukirjakurssi. Ja jos nyt sinä haluat jakaa tätä Joukotuneet kuninkaan vihkosta lapsille. Ai sitä voi jakkaakin? Kyllä. Siis tämä on nimenomaan sitä varten. Kun meille tulee 100 000 kappaletta tänne Suomeen näitä, niin johan meillä on jakamista. Joo. Eli jokainen voi jakaa näitä vihkosia. Ja se on ilmainen. Niin, ilmainen, mutta minä vain mietin, että missä mä sitä jakaisin. No, sä voit vaikka lasten tapahtumissa jakaa. Eri seurakuntia ja järjestöjen lasten tapahtumissa voi jakaa. Niin kuin Kids Actionissa tai jos... No esimerkiksi Kids Actionit ja sitten näitä erilaisia voi vaikka leirin tehdä tämän teeman, Joukotuneet kuninkaan. Joo. Semmoinen leiri vai? Ja varmaan niin kuin pääsiäisvaelluksen tai joku joulujuttu tai... Kyllä. Nimittäin, koska tässähän on joulu sekä pääsiäiset sanoma. Niin tätä on hyvä jakaa vaikka esimerkiksi kouluissa ennen joulua ja ennen pääsiäistä. Tämä sopii oikein hyvin koulutyöntekijöillekin työkaluksi. No varmaan kannattaisi niinku seurakunnan pastorille sanoa, että mietittäisiin sitä. Noita voisi kyllä tilata meillekin ja sitten ihan miettiä, että missä ne jaettaisiin. No niin. Mutta mistä mä saan niitä? No tässä on ohjeet. Tätä vihkosta voit tilata tilaukset @lastenmissio.fi tai sitten tuo sama puhelin 044 036 7888. Joo, hyvä. No se on hyvin tuossa esillä. Postimaksut ainoastaan, jos ihan niin kuin paljon tilat ja et voi hakea toimistolta, niin sitten postimaksut maksetaan. No voisinko mä saada tämän lehtisen mukaan, niin tässä on tämä puhelinnumero jo. Joo. Mistä voi tilata. Siinä on sulle ja voit vähän tarkemmin tutustua. Joo, ja mä voin näyttää seurakunnassa tätä, että jos ne vaikka innostuisivat, niin tämä on tosi kaunis lehti. Sen voi vaikka teidän jumiksissa jakaa lapsille ja lapsiperheille ja ihan kenen vaan. Joo. Kiitos paljon, olipa mahtava juttu. Joo, hienoa. Kiitos. Nähdään taas. Moi moi!